kaljuku kuin Matto Taikainen. Mut seisontaru päätti olla kussipäinen. Sähköinen seisontajarru, no kuka se loi? Varmaan Markki Sidesade, joka kärsimystä toi. Kun se rikki on, ei oo mitään hauskaa. Mittaristo vilkkuu ja mekaanikko nauraa. Mut en mä tonnia maksa siitä paskasta. Hoidan itse vaikkei jäis henki tästä matkasta. Öljymonttu kylmä, sormet jäässä kiroan. Vittumaista touhua jarrua, mä väännän survon puran. Mut mä painan vaan, en periks anna. Edes Harri Vasaraa ja taltasetti mukana. En mä tonnia maksa, en suostu siihen millään. Mä remontoin tän ryttön vaikka paljan kouri sillään. Ruosteiset pultit ei pysäytä mun tahtoa. Sitikka lentää taas kunhan jarru vaan saada kasa ja mahtuu. Videojarru moduli irti on. Mä pidän sitä ku olis voiton pokkaali mun. Kassausjohdot, viimeinen klikki. Nyt vaan rukoilen ettei mikään on rikki. Leksiä käyntiin, jarru kalibroituu. Vikakoodit katoaa, koko auto uudistuu. Näytöllä viireä, kaikki toimii. Hetki kun tuntuu että saan uusi voimia. Öljymontusta nousen niinku olisin voittajat. Citroen hyyrisen matto lentää, en oo mikään koittaja. Jarru toimii taas, ei varoitusvalot loista. Nyt tie aukeaa, enkä tarvitse auto toista.